Kun yhteisenä tavoitteena on lasten hyvinvointi, tuloksena on konkreettista apua, elämyksiä ja yhteisöllisyyttä. Parempaa arkea suomalaisille lapsiperheille. Tätä kaikkea on pääosin vapaaehtoisvoimin toimiva yhdistys HOPE. HOPE yhdessä et yhteisesti ry on kotimainen vapaaehtoisjärjestö, jonka kohteena on vähävaraiset lapsiperheet ja huostaanotetut lapset. Meillä on toiminnassa kaksi kivijalkaa. Tavaran kierrättäminen eli vaatteita, urheiluvälineitä, huonekaluja, mitä saadaan lahjoituksina yksittäisiltä ihmisiltä tai yrityksiltä, viedään meidän asiakasperheisiin ja toisena kivijalkana harrastusten tukeminen. HOPEn asiakkaat tulevat pääasiassa sosiaalityön tai suorien yhteydenottojen kautta ja HOPEn toiminta on muutamassa vuodessa laajentunut 13 paikkakunnalle ympäri Suomen. Onneksi myös vapaaehtoiset ovat löytäneet HOPEn, sillä apua tarvitsevia lapsia on paljon. Ja me halutaankin olla semmoinen matalan kynnyksen auttamisjärjestö, eli meihin on helppo ottaa yhteyttä niin asiakkaiden kuin vapaaehtoisten ja lahjoittajien. HOPE haluaa pysyä helposti lähestyttävänä ja asiakkaan avun tarve selvitetään yhdessä keskustellen papereiden täyttämisen sijaan. Monia arkisia tarpeita on saatu täytetyksi aktiivisen, muun muassa sosiaalisessa mediassa toimivan verkoston turvin. Sosiaalityöntekijä soitti, että hän on opiskeleva nuori tyttö, joka tarvitsi ompelukonetta siinä opiskelussaan, mutta ei ole varaa ostaa ja sosiaalitoimijoista pystynyt tukemaan, niin menikö siinä 20 minuuttia, kun joltain löytyi ompelukone ja se oli niin kuin siinä. HOPEn toiminta on tavaralahjoitusten lisäksi myös pienempien toiveiden toteuttamista. Huvipuistovierailu tai lippu jääkiekkopeliin ovat monelle vain hankintoja muiden joukossa, mutta HOPEn henkilökunta tietää, että pienistä teoista syntyy iso ilo, joka kantaa pitkälle. Meillä on semmoinen tavoite, että saataisiin tämmöisen lahjoitusten lisäksi tuotua yhteisöllisyyttä, mikä on vähän meillä ehkä yhteiskunnassa kadoksissa. Apu ei kulje ainoastaan HOPEn kautta, vaan vapaaehtoiset käyvät tapaamassa asiakkaita ja viemässä tavaralahjoituksia henkilökohtaisesti. Niin auttamisen halu saa kasvot. Yhteisöllisyys ja tunne siitä, että välitetään, voi kantaa vaikeiden aikojen yli. Meillä monesti asiakkaat ottaa myöhemmin yhteyttä ja kertoo hyvistä tai huonoista kokemuksista, mitä sitten on elämä eteen tuonut. Viimeisimpänä meillä oli asiakasäiti, joka pitkään oli asiakkaana ja hän iloisesti soitti mulle, että hän on saanut työpaikan ja elämä alkaa pikkuhiljaa korjaantua. Eli me ollaan oikeastaan semmosia arkienkeleitä, jotka hetken kannattelee.